Terveisiä täältä Strasbourgista, tänne parlamentti on taas kokoontunut täysistuntoviikolle. Tämä onkin erittäin hektinen viikko, koska meillä on käynnissä neuvottelut niin sanotusta Fit for 55-paketista, eli siitä, että me tuodaan ilmastolaki käytäntöön. Se sisältää monta valtavaa kokonaisuutta, muun muassa päästökaupan uudistamisen kokonaisuudessaan ja sen ulottamisen meri- ja lentoliikenteeseen. Tämä tarkoittaa mun osalta ympäripyöreitä päiviä, kun neuvottelut on käynnissä, mutta sitä varten tänne on pyritty. Myös täysistunto pyörii koko ajan ja siellä myös isoja asioita. Tänään keskiviikkona Ursula von der Leyen, komission puheenjohtaja, julkaisi uusimman pakotepaketin. Siinä nyt vihdoin puututaan öljyyn ja estetään öljyn tuontikieltoa, jotta me ei enää rahoitettaisi Venäjän sotakassaa, mutta 6 kuukauden siirtymäajalla. Jos tähän mennessä sodan aikana EU on energiaostoillansa ja pelkästään öljyn osuus siitä on 20 miljardia Venäjälle, jokainen voi laskea, kuinka paljon me keretään pönkittämään Putinin sotakassaa 6 kuukaudessa. Tämä on aivan liian pitkä aika. Se on ihan selvä, että öljystä luopuminen tuo vaikeuksia meille eurooppalaisille. Se tulee vaikuttamaan jokaisen meidän arkeen, mutta se on se hinta, mikä meidän pitää olla valmiita maksaa siitä, että me tuetaan ukrainalaisia heidän taistelussaan itsenäisyyden ja rauhan puolesta. Muita isoja asioita Ukrainaan liittyen on myös se, että meillä on keskustelussa ukrainalaisten pakolaisten tilanne ja varsinkin naisten tilanne. Ja nythän on käynyt ilmi, että sellaiset naiset, jotka on joutunut kammottavien sotarikosten uhriksi, seksuaalisen väkivallan uhriksi, eivät saa tarvitsemaansa apua niissä jäsenmaissa, jonne he ovat paenneet. Niissä maissa, joissa aborttilainsäädäntö on erittäin tiukka. Tämä on aivan kestämätön tilanne ja meidän pitää pystyä varmistamaan, että nämä ihmiset saa kaiken sen tarvitsemansa avun, mikä heille kuuluu. Enkä malta tähän loppuun olla ottamatta kantaa kansainväliseen politiikkaan liittyen naisten oikeuteen päättää omasta ruumistaan. USA:ssa on käynnissä valtava keskustelu siitä, muuttaako korkein oikeus tulkintaansa siten, että aborttioikeus tiukentuisi tai vietäisiin kaikilta koko Yhdysvalloissa. Miten voi olla, että me mennään ajassa taaksepäin? Sanotaan se vielä kerran. Jokaisella on oikeus päättää omasta kehostaan ja ruumiistaan, myös naisilla ja myös raskauden kohdalla. Piste. Mutta tämä on yksi niitä ihmisoikeuskysymyksiä, joiden eteen meidän pitää jaksa tehdä töitä joka ikinen päivä. Mä menen jatkamaan mun ilmastoneuvotteluita paremman huomisen puolesta. Terveiset Strasbourgista.